Matka jatkuu taas ärisevän murisevän Titanicin kyydissä. Lyhyesti kylläkin vielä tässä aamutuoma minä syömään Hortosiin aamupalaa. Meidän kapteeni tänään herra Koivulahti. Ja miehistönä meillä Mr. Rainier. Ja mä painun kohta tästä kannen alle keittää kahvia. Tässä on nyt 223 kilometriä suoraa tietä seuraavaan käännökseen. 550 kilometriä Calgaryin kaiken kaikkiaan. Tämähän on ihan lasten leikkiä meillä. Tämähän menee ihan... Tässä voisi torkahtaa näin ja sitten... Niin. Heräisi hetken päästä perille. Niin. Joo. Verrattuna siihen toissapäiväiseen. Eilähän ei ehditty ollenkaan. Lepopäivä jopa. Niin. Se tuli kyllä tarpeeseen. Oli kutaa. Se oli kyllä tiukka siirtymä se 1250. Se, joo. Se on tosi tiukka. Saatiin leputella jalkoja jopa suomalaisessa saunassa. Joo, vitsi 2 kertaa saunassa käytiin eilen. Olipa siistiä. Kyllä. Ja tie näyttää tältä. Pyyhkäistäänkö? Löytyi täältä maantien varrelta tämmönen a point of interest. Elikkä jollain tapaa mielenkiintoinen kohta. Ajettiin siitä ensin ohi. Sitten tuolla seuraavassa jossakin peltotien liittymässä heitettiin Titanicin ympäri ja tultiin katsomaan. Täällä on tällainen kivi tuolla kuopassa. Jääkausi tuonut tähän tuonut ton kiven paikalle ja siinä lukee vähän tekstiä siitä ja siellä on noi bisonit on hangannut itseään tuota kiveä vasten ja siellä on edelleen voit löytää noista jostain kivenkoloista bisonin karvaa, niin. Bisonnithan on sellaisia niinku biseksuaaleja. Sitähän se on. Sellainen kivi. Näitä on ilmeisesti ollut niinku vastaavia täällä pelloilla ja preerioilla niinku paljonkin, mutta niitä on sitten viety pois viljelysmaiden tieltä. Hyvä, että on tämmönen tässä on säilynyt. Tässä on ihan tämmönen. Joo, ja niin oli, niin kuin luki tuossa kyltissä, että kivi on kiillottunut, kun ne on hangannut itseään sinne talvikarvaa, kun ovat luoneet niin pois. Hanganneet kiveksiäs tohon. On kyllä ihan ihanaa. Näppeillässä. Hankaa Kevin kasvojasi tuohon. Ei oo niin paljon tätä turkkia, mitä pitäisi sitten niin aivan saada irti. Kyllä. Rekkakuskit käy nykyään täällä sitä hankaamassa itteensä näillä pitkillä siirtymillä. Niin, kyllä. Todennäköisesti. On sinne kiillottuneita kohtia. Siellä on joku kolikko tuolla. Kato! On se ihan niinku irtonainen.
Tänne on joku cowboyn puutsit on tippunut ja ne on nostettu tuohon aidantolppaan nyt sitten jemmaa, tai näytille, että muistavat sitten tulla hakemaan ehkä. Taas tulossa hirveän harvinainen tapahtuma tällä matkalla. Tuolla on tuollainen joku oikein ihmeellinen tien suuntaan vaikuttava asia. Sami tässä skarppaa nyt hirveästi. Joo, mun täytyy nyt valmistautua kääntämään tätä rattia ehkä. Joo, emme voi ajaa edes suoraan, siitä ei oo mahdollisuutta. Joten pakko kääntää. Ei oo helppoa tämä. Joo. Tämmönen löytyy. Mihinkä sitä Grand Canyonia edes tarvita. Aivan hyvä. Taas meidät ylinavigoitsija Vainio on meille valinnut hyvän reitin tässä, nimittäin mentäis tonne noitten vuorten tai kukkuloita, mitä noin nyt on, niin väliin. Siellä se tie menee serpenttiiniä ja nyt viritellään tähän sitten parasta aikaa meille tällaista keulakameraa, että siihen niin vaan kiinni sitä, niin saadaan hyvää kuvaa tuolta kiemuraiselta tieltä. Mutta muutenkin täytyy sanoa, että on kyllä hyvät maisemat.
missään, kun päästiin nyt oikealle tielle. Katon nyt. Kyllä navigaattori Vainio nyt osas valita meille hyvän tien. Navigaattori Google osasi hyvän tien. Katsotaan tonne päin. Se on tää Kanadakin kehitysmaa. Ei niinku kahden suurkaupungin väliä ollaan tässä näin reissaamassa ja tie on muuttunut tämmöiseksi. Kuski on hirveän pahoillaan siitä, että joutuu Titanicin viemään tämmöiselle sorateille. Ei ole hyvä tämä, ei ole hyvä. Ei ole hyvä. Tää on aivan Titanicin kyljet on piästytty nyt, kun tää kivet hakkaa ja pommittaa. Aivan kauheata, kun autoa joutuu tällainen, kun tuntuu, että se on ihan irti tässä koko ajan. Voi, että joutuu paimentamaan vaan tätä kaikkia voimaa tässä. Saa nähdä kuinka käy. Ja juuri 10 kilometriä sitten rippimittari pyörähti 3. kerran ympäri. Eli 3000 kilometriä näyttää. Joo. Sami on tänään pistänyt kilometriä alle ja Titanicki on rullaillut tasaiseen tahtiin. Ja kyllä. Jotta Titanickikin tunteisi itsensä kotoiselta, niin olemme nyt tämän veden vallassa. Kyllä, veden saartaminen. Niin. Toivottavasti meidän Titanic ei kuitenkaan täysin veden. Niin. Tää ainakin toistaiseksi ainakin sisätilat vaikuttavat kuivilta. Joo. Ei oo havaittu sisäisiä vuotoja. Ei. Metaanivuotoa aina välillä. Niin joo, kyllä kyllä. Erikoinen auto. Joo. Mutta juu, 3 tonnia. Junasta Hummeria kohti. Aika hurjaa. Näkyisikö vähän tuosta kaupunkia? Calgary. Niin. Käytiin Flamesien areenalla pyörimässä ja nyt sitten tuosta vähän kaupunkikuvaa vielä. Ihan kivan näköistä täälläkin, vaikka sataa vettä näin kamalasti. Niin. Mitä sanoo tohtori nyt tosta? Oikein mukava. Oliko... Kyllähän se kotistadikalla pitää vähintään kerran elämässä käydä. No niin, juuri näin. Ehkä toistakin sitä peliä katsomassa. Niin, Niin. miksei? Joskus. Joo. Ajeltiin tähän Red Lobsterille nyt ja tässä olisi meille vähän tämmöistä meren elävää nyt sitten tarjolla. Aivan hyvältä vaikuttaa. En tiedä miten näitä syödään ja missä järjestyksessä, mutta ei kai sillä väliä. Mahassahan ne kaikki sekaisin menee sinne. Joo. Minkäs teet? Ei näille mitään muuta. Tämä on minun.